tällä hetkellä on 36-vuotias. En todellakaan halua olla niin kuin kuntoutuseläkkeellä loppuelämääni. Mun psykoosit, niin ne on ollut semmosia tosi voimakkaita pelkotiloja. Ja ne on estänyt oikeastaan kokonaan sen, että mä olisin voinut pärjätä esim. Opiskeluissa tai työelämässä. Kun on ollut paha kausi, niin mulle käy sitten sillä lailla, että mä jään kotiin. Mä en vastaa puhelimeen. En päästä ihmisiä sisään. Joskus vanhemmat on tullut käymään, mä en ole päästänyt niitä sisään. Joskus tyttöystävä on matkustanut mulla pitkän matkan, mä en päästä sitä sisään. Mä vaan oon yksin kotona. Ja ainoa ihminen ehkä, jota tapaa siinä viikkona on kaupan kassa, jolle sanoo päivää ja kiitos. Mä olin 19 vuotta, kun mä sairastuin ekan kerran tai menin psykoosiin ekan kerran. Kirjoitusten jälkeen menin niihin kuoroharjoituksiin ja siellä tehtiin sellaisia niin kuin vähän rentouttavia juttuja vähän eri lailla kuin aikaisemmin. Että silleen vähän rennommalla tyylillä ja muut lähti tauolle ja mä jäin sitten luokkaan ja sitten siinä tapahtui kaikenlaisia asioita ja sitten mä laitoin silmät kiinni ja istuin tuolissa ja kun ne tuli takaisin, mä en enää uskaltanut avata silmiä. Tämä mun masennus on tavallaan, se on semmoista, että mä pidän itteeni niin epäonnistujana, että mua hävettää tosi paljon olla jossain ihmisten ilmoilla, niin sitten jos mulle tarjotaan jotain töitä, niin mä rupean heti ajattelemaan, että en mä siinä kuitenkaan pärjää tai mä tuun epäonnistumaan. Ja sitten ajatukset menee sitä rataa ja sitten alkaa murehtimaan ja sitten sitä jää vaan kotiin. Sitten ne laittoi mut pyörätuoliin ja kuskas mut ambulanssilla psykiatriseen sairaalaan suljetulle ilmeisesti, koska mä en avannut silmiä. Mä en tiedä, mihin me oltiin menossa. Jotta ei koko ajan murehtisi, niin sitten mä pelaan tietokoneella. Vuorokausirytmeillä ei ole mitään merkitystä, kun elää sillä lailla. Sä voit pelata kuukausia, eikä se niin kuin lopu kesken. Jos on pidempi jakso siellä sairaalassa, niin kyllä se niin kuin vaikuttaa tosi kokonaisvaltaisesti siihen toimintakykyyn ja kaikki tuntuu niin kuin pitää vähän niin kuin opetella uudestaan kävelemään sen jälkeen ja uudestaan elämään. Kävi näiden pelkotilojen lisääntyessä sillä lailla, että sitten kun määräaikainen asuntosopimus loppui, sitten mä en laittanut mitään uutta hakemusta minnekään. Sitten mä petyin itseeni todella ja sitten mä ei musta olekaan mihinkään, ei musta ole edes asunnon hankkijaksi. Sitten mä lähdin, mutta loppui vuokrasopimus. Mä jätin kaikki tavarat sinne asuntoon ja lähdin taas vanhempien luo. Ja vanhempien luona asuessa semmoisella pikkukylällä, niin sitten jotenkin koko ajan oli semmoinen häpeän tunne niin kuin läsnä siinä, että mä en yksin pärjää missään. Sitä tunsi olevansa tosi yksin ja sitten seinät kaatuu päälle. No kotiaskareidenkin tekeminen saattaa tuntua tosi vaikealta ja ulos lähteminen ja ylipäätään ihan normaalit asiat, mitä ihmiset tekee, niin siinä vaiheessa olisi kyllä hyvä, että olisi jotain tukihenkilöitä. Mulla oli tuuri, että mä pääsin tämmöiseen ihme tehostettuun kotihoitoon. Nämä ihmiset piti niin kuin musta sillä lailla huolta ja tuli mukaan tänne katsoa asuntoa. Ja mun vaihtoehto oli niin kuin sitten joko muuttaa tähän asuntoon tai sitten palata takaisin vanhempien luo. Nykyään puhutaan paljon mielenterveystyössä tuosta vertaistuesta, niin musta se on jotenkin hassu sana, että mä sanoisin kuitenkin niin, että mun ystävistä, jotka on sairastuneet samalla tavalla kuin minä, niin
kaikkein tärkeintä on sen heidän persona ja se, että he on niin kuin mun ystäviä ja haluaa mua just, niin kuin, tai tuntee jotakin samankaltaisuutta mun kanssa. Kaikkein tärkeintä on se, että tykkää niistä ihmisistä ja että on jotain yhteistä. Muutto pois vanhempien luota ja muutto tänne Jyväskylään, jota pääsi tämmöiseen asuntoon auttanut tosi paljon, että voi käydä tuolla esimerkiksi mielenterveysyhdistyksessä illassa tai voi käydä kaupungilla kahvilassa tai voi käydä elokuvissa tai jotain muuta, mitä tuossa pikkukunnassa paljon niin kuin mitä tekemistä on. Mun elämä on muuttunut aika paljon siitä, kun mä pääsin muuttaa pois